Joo, äsken käyty EU-ruokasäkkiin tai pussiin. Niin se oli hernekeitto, nötköttiin, tumman makaronien syön pitää antaa äitilleni ja tähän muutosena oli apankorppu. Joo. Oli jo viikonloppu yli ja onhan mulla ollut pakastamassa vielä yksi asia makaronilaatikkoa, niin... Näin käy. Mitäkäs teidän iltaa kuuluu, tai päivää kuuluu? Ei pitänyt sanoa ilta, vaan päivää. Ihan päivä, ei oo iltaa. Joo, pitäis alkaa siivoamaan ja imuroimaan ja... Ois vähän aikaa pätkättelis vielä ja... Sitten alkas. Minä toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa, muruseni. No joo, pidetään toisistamme huolta. Ja ollaan immeisessä, moikkaa.